Mikko Ruodasta, moi. Eli tässä on tämä Visionin Big Daddy. Tämä on tosi lyhyt haukisiima ja melko kevyt luokkasekseen, eli kannattaa katsoa tästä aina ne grammat ja soveltaa sitten se siihen omaan vapaan sopijaksi. Ja tässä on tosi hyvin noita eri uppoavuuksia, eli löytyy kelluvasta aina tuonne sinkki vitoseen asti. Ja sinkki kolmonenkin on jo yllättävän nopea uppo, eli soveltuu hyvin esimerkiksi lahtien keskustojen kalastamiseen tai vastaavaan venekalastukseen. Kelluntarenkaasta ehkä kuitenkin paras siima valinta tosissaan tämän lyhyen pään takia.